huomenta. Joulupukin muodoselle taas. Kuulkaa nyt on niin, että olen kuullut pikkutantuilta, että eräissä paikoissa on jo joulujuhlintaa vähennetty, ellei tyystin lopetettu, mutta täällä korvatunturilla tantut ja joulumuorit tietävät, että joulu on vasta ohi, sitten kun se on ohi. Joten nyt lähdetään vielä tekemään pientä joulujumppaa, joka valmistelee meitä siihen todella somaan ja säyseään uuden vuoden energiaan, niin ei myöskään olla liian julmia itsellemme, joten otetaan pari sekuntia suorituksesta pois ja lähdetään oikein koko korvatunturin sydämellisellä energialla suorittamaan tätä päivän lankkusuoritusta. Ja muistakaa juhlia joulua vielä Tuokio, kun ei sitä täällä korvatunturillakaan ole juhlintaa lopetettu. No niin, sitten asettaudutaan taas vanhaan kunnon asetelmaan ja suljetaan silmämme ja lähdetään kohti korvatunturia päättäväisen piukeasti tästä lankkua tekemään. Ei muuta kuin silmät kiinni ja oikein rempseän reippaasti suoritusta tekemään. Nyt! Ei mietiskellä sekunteja, vaikka onkin ollut vähän joulumuorilla vähän jouluruoka lähtenyt lapasista. Mutta se kuuluu varmasti asiaan. Se kuuluu varmasti ihan täydellisesti asiaan, että jouluruuat lähtee jouluahtona lapasista. Vähän se lähtee lapasesta, mutta saa lähteä. Ei muuta kuin kaikille mitä väkevintä joulua ja entistä parempaa ja toiveikkaita uutta vuotta. Älkää antako alakulon voittaa. Me ollaan täällä toisiamme varten. Muistetaan ottaa riisipuuroa ja siitä murua rinnan alle ja kaikille 26. päivää ja ei muuta kuin hei hei.